Jatketaan kokousta. Seuraava pykälä 13. Ero on ollut luottamustoimista Janne Puronen ja uusien edustajien valinta. Eli valtuutettu Janne Puronen pyytää eroa kaikista luottamustoimista, tultuaan valituksi Keski-Savon jätehuollon liikkeen laitos kuntayhtymän toimistusjohtajaksi 1.2.2020 alkaen. Ja kaupungin hallituksen esityksen mukaan valtuusto toteaa Janne Purosen menettäneen vaalikelpoisuutensa tultuaan valituksi Keski-Savon jätehuollon liikelaitos kuntayhtymän toimitusjohtajaksi 1.2.2020 alkaen ja päättää myöntää Janne Puroselle eroon valtuuston jäsenyydestä, kaupunginhallituksen jäsenyydestä, kaupunginhallituksen konserniaston jäsenyydestä sekä valtuuston vaalilautakunnan henkilökohtaisesta varajäsenyydestä. Ja kaupunginvaltuusto päättää kutsua Janne Purosen tilalle valtuutetuksi ensimmäisen varavaltuutetun Jyri Puustisen. Avataan keskustelu. Ei. Jorma Saastamoinen. Esittelen tässä kaupunginhallituksessa jo nimen. Tässä on vasta tästä tähän mennessä asiasta keskustelua. Eli tähän muuta keskustelua mennään näin. Kaupunginvaltuusto päättää nimetä Janne Purosen tilalle kaupunginhallituksen jäsenen. Avataan keskustelu. Valtuutettu Saastamoinen. Kiitos puheenjohtaja. Esitän kaupunginhallituksen jäseneksi Kari Rajamäkeä. Eli muita esityksiä. Kaupunginhallituksen jäseneksi valitaan Kari Rajamäki. Kaupunginhallituksen konserniaston jäsenen valinta. Avataan keskustelu. Kiitos puheenjohtaja. Esitän konserniaston jäseneksi Kari Rajamäkeä. Ei muita esityksiä. Valitaan kaupunginhallituksen konserniaston jäseneksi Kari Rajamäki. Valtuuston vaalilautakunta on henkilökohtainen varajäsen Raimo Koikkalaiselle. Valtuutettu Saraketo. Arvo puheenjohtaja, ehdotan valtuuston vaalilautakuntaan henkilökohtaiseksi varajäseneksi Jorma Saastamoisen. Ei muita esityksiä. Valtuuston vaalilautakuntaan henkilökohtaisen varajäsen Raimo Koikkalaiselle Jorma Saastamoinen valittu. Valtuuston puheenjohtaja pyytää keskusvaalilautakuntaa nimeämään Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen valtuustoryhmälle uuden varavaltuutetun siten kuin vaalilain 93 pykälän toisessa monen momentissa ja kuntalain 17 pykälässä säädetään. Valtuusto on myöntänyt eron ja tehnyt edellä olevat valinnat.